Janne, ole hyvä. Sori, on myöhässä. Kyllä me vielä ehditään. Olipas kiire lomalle. Se oli ainakin 10 metriä korkea. No sä saat laittaa tähden tänä vuonna kotonakin. Tää hyvältä. Paljonko se teidän luokan keskiarvo? Ihan hyvä todistus se on. Ei sanottu. Mä voisin käydä kaupassa, annat rahaa. On tää kyllä hyvä. Ja se sun rahat? Piti maksaa tää. Joulualla. Onhan sulla rahaa. Joulukuusi rahaa, lahja rahaa ja kinkkurahaa. Sama juttu meille, ei ne ymmärtänyt todistukset yhtään mitään. Ketä on? Himmeli. Mut se lähettää vähän ajokirjoittaa. Janne. Voisiko sulla lainata vähän rahaa? Ei muuta kuin mitä possus on. Syöt sä harat täällä? Kyllä se syö. Mennä katsoa tätä. Joo. Täytyy pitää huolto ennen pyhiä. Mennään pelaajalta. Eihän se eilen mitään vikaa ollut. Video on. Korjaamolla. Älä puhu ruokasuussa. Isäs vei vai? Ehti ennen joulu. Onko sun pakko murustella noin kauheesti? Eipä niin. 400.
pidät hirveätä ääntä. Varmaan en hae sitä takaisin. Pala kelloa. 10:50. Mun pitäis olla puolet himassa. Se ei anna markka, että mä pääsen puurolle. Ei oo. Anna vaan on sulle. Eikä anna. En anna vaikka oliski. Viinaan se kuiskin meni. Entäs sitten? Ei pojat, antakaa Marja. Puuro. Hei, nyt se tuli. Antakaa se olla. Hei, tuu sä. Pois alta, juopo! No kumpi voitti? Isommat. Kundit, mehän voitais mennä itkin matsiin. Tässä ei ole aikaa nyt. Niillä on tauko sarjassa. Jaa, no joo, niin mä taitaa ollakin. No kekataan jotain muuta sitten. Sovittiin Haran isän kanssa, että me voitais mennä joulupukeiksi niille aattona. Ketkä me? Minä ja Janne. Pitähän se pukilla tonttu olla, vai mitä? Mutta kumpi on kumpi? Tuleeko ne sitten meille pukeiksi? Minä ajattelin, että Janne voisi olla. Hankittaisi hyvä taso. Olisit kysynyt ensin ennen kuin menet sopimaan. Hyvä siitä tulee. Lainaa kuule, siis lainaa. Satanen. Mä lupasin viedä pojat lätkämatsiin. Nätisti luvattu ilman rahaa. Koska? Nyt tässä joku päivä. Kiitti. Hoidat sitten matot? Totta kai. Kuule Janne. Meidän pitäisi opetella joku hyvä joululaulu. Voitais vetää duettona sitten siellä Haran luona.
Oota vähän. Moi, mitä kuuluu? Anna Markka. Ei oo. Satanenkin kelpaa. Jos ei Markka, niin anna housu. Napit auki. Mitäs tällä tapahtuu? Ois housut tarjolla. Onks ne satuttanut sun Janne? Rajoittaa! Nyt lähettää. Hyvää joulua vaan. Onks se kunnossa? Kuule, mä käyn vähän kävelyllä. Moikka! Katos näppärämpänä, onko tää nyt oikein? Pakkohan mun oli se hakee, kun on pyhätkin tulossa. Mikä sille nyt tuli? Täs nauho katketa. Se olikin jo vanha kasetti. Herätys. Mä lähden nyt töihin. Teillä on isän kanssa tänään kuusenhakupäivä heti, kun se tulee töistä. Kuuntelis nyt. Tässä on raha. Mä annan sen sulle. Älä anna sitä isälle, vaikka se kuinka sitä kärttäis. Muistatko? Koristellaan se sitten heti aamulla. Mä luotan suhun. Hei hei. Miten tää olis? Ei, se on liian pieni. Entäs tää?
No siitä pojalle 6. Minkäs hintainen tää on? 120. Pojalla 100. No pojalta sitten 100 ja isältä 10. No menkö 100:lla? Okei. Koululla oli ainakin 5 kertaa isompi. Niin. Se on hävinnyt. Katoiko se kaikki taskut? Ette se vaan jäänyt kotiin, kun lähdettiin. Sä luulet, että... Se on rikki. Thank you.
se vaan. Hara varmaan tykkäisi, jos säkin tulisit. Joo, mutta me nähdään huomenna.